Very good Saturday morning from Finland to everybody. Oikein ihanaa lauantai-aamua kaikille. And warmly welcome into our Ask project and today's meditation. And we are meditating today trying to help Europe or European Union. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi tämän aamuisen mietiskelyyn ja tänä päivänä kohdistamme avun pyyntömme Euroopan hyväksi. There are many things happening here in Europe, and one of the big issues is this continuous issues how humanity is going to respond to the rising problems which are related to the global warming and the climate changes, and the problems how young people are demanding quicker responses, but the old structures are on the way. Kohdistamme taas jälleen kerran ajatuksemme ja avunpyyntömme tuohon, mitä nuoret vaativat vanhempia tekemään nopeampia ratkaisuja ilmastonmuutoksen suhteen, mutta vanhat rakenteet estävät muutosten tekemisen. And that's why we need really a new kind of impulse to take place in our human consciousness. Sen tähden tarvitsemme todella aivan toisenlaista uutta ajatusmuotoa, joka ottaisi paikkansa tällä hetkellä. So we continue reading from the Destiny of the Nations, very fitting ideas. Luemme kansojen kohtalosta erittäin sattuvia ajatuksia. We have been studying about that, how a new type of energy is released from Shambhala, from the Lord of the World. Olemme lukeneet osaa, jossa Shambhalasta on päästetty uudenlainen energia maailman Herran taholta. So we will continue these ideas because these are really good for us to contemplate. So when we are reading, please take that as a meditation for yourself. Kun luemme tätä, niin ota se mietiskelynä jo ja pohdiskele tässä, kun luemme tätä asiaa eteenpäin. The problem of the hierarchy at this time is to produce a wise and adequate fusion of the Shambhala and the hierarchical energies and thus temper destruction. Hierarkian ongelmana on nyt saada aikaan viisas ja sopiva Shambhalan ja hierarkian energioiden fyysio ja näin lieventää hävitystä. And bring to the fore the spirit of construction, setting in motion the building and rehabilitating forces of the secondary energy. Se koettaa tuoda esille rakentavan hengen panemalla liikkeelle toisen säteen energian rakentavia ja kuntoon panevia voimia. The Shambhala energy prepares the way for the energy of the hierarchy. Shambhalan energia valmistaa tietä hierarkian energialle. Thus it has been from the beginning of time, ja näin se on ollut aikojen alusta lähtien. But the cycles of the hierarchy, though relatively frequent, have not coincided with those of Shambhala. Mutta hierarkian jaksot, vaikkakin suhteellisen taajaan toistuvat, eivät ole osuneet samaan aikaan Shambhalan jaksojen kanssa, which are rare and infrequent, jotka ovat harvaan tapahtuvia ja epätavallisia. As time progresses, the impact of the Shambhala force will be more frequent. Kun aika kuluu, Shambhalan voiman sysäys toistuu useammin, because men will develop the power to stand and withstand it. Koska ihmiset haluavat kehittää voimaa sen pysymiselle ja sen kanssa elämiselle. Hitherto it has been too dangerous and an energy to apply to mankind. Tähän asti se on ollut aivan liian vaarallista energiaa soveltaa ihmiskuntaan. For the results have worked out destructively except in the first great Lemurian crisis.
sillä tulokset ovat olleet hävittäviä, paitsi ensimmäisessä suuressa Lemurian kriisissä. Its work has therefore been confined almost entirely to the hierarchy. Sen työ on rajoittunut pelkästään hierarkian kohdistuvaksi. Whose members are equipped to handle it and to assimilate it correctly and also to use it for the benefit of humanity. Koska sen jäsenet ovat varustettu käsittelemään sitä ja mukauttamaan se oikein, samoin kuin käyttämään sitä ihmiskunnan hyväksi. Now the experiment is being attempted of permitting man to receive it and its impact, free from the meditation of the hierarchy. Nyt on yritetty kokeilla antaa ihmisen vastaanottaa sitä ja sen sysäyksiä ilman hierarkian välitystä. It may prove a premature, mature and abortive effort. Se voi osoittautua ennenaikaiseksi ja epäonnistuneeksi vaikutukseltaan, but the issues are not yet determined. Tuloksia ei vielä ole osoitettavissa. And the Lord of Shambhala, with his assistants and with the aid of the watching members of the hierarchy, are not discouraged over the initial results. Mutta Shambhalan Herra avustajiensa ja hierarkian jäsenten tarkkailun avustuksella ei ole vielä lannistunut alkutuloksista. Humanity is responding unexpectedly well. Ihmiskunta on vastannut odottamattoman hyvin. There has been much success along this line. Ensimmäisen säteen työskentelyssä on ollut paljon onnistumisia. But the results do not appear with clarity to intelligent human beings. Mutta tulokset eivät näy älykkäille ihmisille kovin selvinä. Because they refuse to see anything except the destructive aspect and the disappearance of the forms. Koska he kieltäytyvät näkemästä mitään muuta kuin hävittävän aspektin ja muotojen katoamisen. Can we see that within ourselves? Voimmeko nähdä tuon itsessämme? So let us just here pause for a while and try to see. Do you recognize any other ways of Shambhala energy? Voitko nähdä millään muulla tavalla Shambhalan energiaa? They fail as yet to see the irrefutable evidence of constructive activity and of true creative work. Heillä ei ole nyt kykyä nähdä rakentavan toiminnan ja tosi luovan työn kummaamatonta ilmeisyyttä. The temple of humanity in the new age is rising rapidly, but its outlines cannot be seen. Ihmiskunnan temppeli uudessa ajassa on nopeasti kohoamassa, mutta sen ääriviivoja ei voida nähdä. Because men are occupied entirely with their individual or national selfish point of view and with their personal or national instinct and impulses. Koska ihmisiä askarruttaa vain yksilöllisen ja kansallisen itsekkyyden näkökulma ja persoonallisten ja kansallisten aistiensa ja vaikutteiden katsontakanta. I would here like to call your attention to the fact that the instinctual life of nation is something which remains to be studied scientifically and kiinnittäisin huomioon siihen tosiasiaan, että kansojen viettielämä on jotakin, joka jää tieteellisesti tutkittavaksi. Ja is a phase which leads inevitably to the individualistic life of nations. Ja on vaihe, joka väistämättä johtaa kansojen yksilölliseen elämään. A matter of more immediate interest, ja on välittämättömän mielenkiinnon aihe. The new forms are however being built.
uusia muotoja on kuitenkin alettu rakentaa. And the Shambhala potencies plus hierarchical guidance are working towards ends. Sekä Shambhalan voimat että hierarkian opastus työskentelee loppua kohti, which are definitely planned and which are working out favorably, joka on tarkalleen suunniteltu ja joka kehittyy suotuisasti. The potency of law wisdom transmitted by the hierarchy is playing upon modern humanity in a more intimate and close manner than ever before. Hierarkian meille lähettämä rakkausviisausvoima näyttelee osansa läheisemmin ja tiiviimmin kuin koskaan aikaisemmin. Can we see in these kind of catastrophic situations how over the nations people are working together and how they are expressing their sorrow together? Voimmeko nähdä sen katastrofaalisissa tilanteissa, kuinka ihmiskunta työskentelee yli kansallisrajojen ja sitten ilmaisee omaa välittämistään? The directors of the hierarchy are seeking to evoke an intelligent response from men. Hierarkian johtajat pyrkivät herättämään älyllistä vastakaikua ihmisissä. And an indication that they are conscious of what is happening, ja saada viitteen siitä, että ihmiset ovat tietoisia siitä, mitä on tapahtumassa. Most of the response to the Shambhala activity is characterized by fear and terror, by sensitivity. Useimpia Shambhalan toimintaan kohdistuvia reaktioita luonnehtii pelko ja terrori sekä arkuus, and distressingly developed reactions to the forces of hate and separation, ja tuskallisesti kehittyneet reaktiot vihan ja separatismin voimia kohtaan. So now we will just go further into our meditation. Ja nyt jatkamme menemällä eteenpäin mietiskelyymme. Centralization, keskittäytyminen. Let us start as a center of focused thought. Aloittakaamme ollen keskitettyyn ajatuksen keskuksia. Reach alignment, saavuta virittäytyneisyys, and achieve it consciously your own ways. Saavuta se tietoisesti omalla tavallasi. Being very aware of the group which is now present. Olen erittäin tietoisia ryhmästä, joka nyt on läsnä. Focus upon your triangle members. Keskittäydy myös kolmion jäseniisi. Hold the mind steady in the light. Pidä mielesi vakaana valossa. Focus yourself as high in the head as possible. Keskittäydy niin korkealle pääkeskukseesi kuin mahdollista.
Polarization, polarisoituminen. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoidu tietoisesti mentaaliselle tasolle. Turning out all lower vibrations and reactions. Sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot. Let us sound the sacred word Om audibly. Lausukaamme pyhä sana Om ääneen. With its power to clarify the aura and the atmosphere, sen puhdistavalla voimalla kohdistuen auraan ja atmosfääriin, and upon the ask processes to be followed, ja tulevaan ask-prosessiin. Breathing it forth from the head to the heart, hengittäen se ulos pääkeskuksesta sydämeen. Offering, uhrautuminen. In your own words, offer yourself to the soul for recharging. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi uudelleen voimistuttavaksi. Orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu kohti henkistä triadiasi. Through an act of the will and the imaginative use of the Antakarana. Tahtosi päätöksellä käyttäen kuvitteellisesti Antakaranaa. The charging with spiritual light and force will then take place. Nyt latautuminen henkisellä valolla ja voimalla tulee tapahtumaan. Reach a true quiet of union. Saavuta todellinen ykseyden hiljaisuus. And this is done by the soul, your true self. Ja tämä tapahtuu sielun todellisen itsesi taholta. Gathering you, its personality into itself. Kooten sinut, persoonansa, itsensä. And we hold
on 3 minutes of complete silence. Ylläpidämme 3 minuutin täydellisen hiljaisuuden. Preserving, if you can, an unmoved consciousness. Säilyttyen, jos pystyt, niin sanotun liikkumattoman tietoisuuden. Aligning with the task of the Christ, virittäytyminen Kristuksen tehtävään. And let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Hold the mind in the light and in
the presence of the Christ. Pidä mielesi valossa ja Kristuksen läsnäolossa. And again we sound the Om with the intent of refocusing yourself upon the Christ's task. Lausumme Om tarkoituksella keskittäytyä uudelleen Kristuksen tehtävään. Recognize your original focus, which have been now shifted to higher level. Tiedosta alkuperäinen fokuksesi, joka on nyt siirtynyt korkeammalle tasolle. By the use of the creative imagination, carry this stimulation and this illumination forth. Käyttäen luovaa mielikuvitustasi, kanna tätä stimulaatiota ja valaistumista eteenpäin. Regard yourself as a conscious recipient of the strength and the wisdom which you need in today's task and service. Näe itsesi tietoisena voiman ja viisauden vastaanottajana, jota tarvitset tämän päivän tehtävässäsi ja palveluksessasi. From Dina 2, from page 48. Oppiluus uudella ajalla, sivulta 48. The second volume, toinen osa. Humanity has never really lived up to the teaching given to it. Ihmiskunta ei ole koskaan todella elänyt sille annetun opetuksen mukaisesti. Spiritual impression, whether conveyed by the Christ, by Krishna or by Buddha, and passed on to the masses by their disciples. Henkistä sanomaa Kristuksen, Krishnan tai Buddhan ilmoittamana ja heidän oppilaittensa massoille välittämänä has not yet been expressed as it was hoped. Ei ole vielä ilmennetty toivotulla tavalla. Men do not live up to what they already know. Ihmiset eivät elä toteen sitä, mitä he jo tietävät. They fail to make practical their information. He eivät pysty toimimaan käytännössä informaation mukaisesti. They shortcut circuit the light. He estävät valon. They do not discipline themselves. He eivät laita itseään itse kuriin. Greedy desire and unlawful ambition control and not the inner knowledge. Ahneet halut ja laittomat ambitiot hallitsevat, eivätkä heidän sisäinen tietonsa. To put it scientifically and from the esoteric angle, tieteellisesti ja esoteerisesti ilmaistuna, spiritual impression has been interrupted. Henkinen sanoma on estynyt, and there has been interference with the divine circulatory flow, ja jumalallinen kiertävä virtaus on keskeytynyt. It is the task of the disciples of the world to restore this flow and to stop this interference. As us today, maailman oppilaiden tehtävänä on palauttaa tämä virta ja pysäyttää keskeytyminen, kuten meidän tehtävänä tänä päivänä. This is the major problem facing the ashram at this time. Tämä on ashrameita kohtaava pääongelma tänä aikana.
And now we move to the point of ashramic cooperation. Ja seuraava kohta on yhteistyö ashramin kanssa. Now take the work which we have before us into your imagination. Kohota nyt työ, joka on meillä käsillä, mielikuvitukseesi. Formulate your invocation and spiritual demand, it in such a way that it can bring help to humanity. Muodosta invokaatiosi ja henkinen vaatimuksesi sillä tavoin, että se voi tuoda avun ihmiskunnalle. And today we work for European Union. Ja tänään työskentelemme Euroopan union kohottamiseksi. Ask and bring solution forth through mentally, emotionally and practically. Pyydä ja tuo ratkaisu mentaalisesti, emotionaalisesti ja käytännön tasolla. Thus precipitating the light and love of the Christ. Siten presipitoiden Kristuksen valon ja rakkauden. And the strength of the masters outwards into the world of need and to the European Union. Ja mestereiden voiman ulos puutteen maailmaan ja Euroopan unioniin. We again will then keep a period of complete and focused 3 minutes silence ja jälleen pidämme täydellisen ja keskittyneen 3 minuutin hiljaisuuden. As we seek to present an unobstructed channel for the inflow of light, love and help and solution from the hierarchy, kun pyrimme ylläpitämään esteettömän kanavan hierarkian valon, rakkauden, avun ja ratkaisun vuodatukselle. See the group as an unobstructed channel. Näe tämä ryhmä esteettömän kanavana hierarkian valolle. Asking then strong help. We call to the forces of restoration. Kutsumme jälleen palauttamisen voimia. To the forces of enlightenment, kutsumme valaistumisen voimia. We call to the forces of reconstruction. Kutsumme jälleen rakentamisen voimia. And 3 minutes of silence, 3 minuutin hiljaisuus.
Visualization, visualisaatio. Visualize a golden sun slowly rising above the horizon. Visualisoi kultainen aurinko, joka hitaasti nousee horisontin ylle. And see the group standing before it. Näin ryhmä seisomassa sen edessä. We can focus upon the new group of world servers around the world. Voimme keskittäytyä uuteen maailmanpalvelijoiden ryhmään kaikkialla maailmassa. And slowly being absorbed into its beams. Ja hitaasti sulautuen sen säteisiin. Now imagine yourself acting as a lens or transmission point. Nyt näe itsesi toimivasi linssinä tai lähetyspisteenä. Through which the light of that radiant sun, which is the light of love, may pour forth upon all. Jonka kautta säteilevän auringon valo, joka on rakkauden valo, voi vuodattua kaiken ylle. And into the work of European Union ja Euroopan unionin työhön. Visualize that light of the sun pouring its radiant rays upon European Union. Visualisoi tuon auringon valon vuodattuen säkenövät säteensä Euroopan unionin ylle. And upon the two planetary centers, which are now related to our today's work, ja kahden planetaarisen keskuksen ylle, joka liittyy tämänpäiväiseen työhön. The Center of London, Lontoon keskuksen ylle. And the center of Geneva ja Geneven keskuksen ylle. See how these centers are now absorbed by the sun, the radiance of the sun, ja kuinka nämä kaksi keskusta sulautuvat säteilevään aurinkoon.
See all that generated light magnetizing all good. Visualisoi tuon kaiken luodun valon magnetisoiden kaiken hyvän. And repulsing all negativity ja torjuen kaiken negatiivisuuden. Carry forward your meditation in the heart and not in the head. Jatka mietiskelyäsi sydämessäsi eikä päässäsi. Watch carefully over the intended work of Ask Project ja valvo huolellisesti Ask-projektin tarkoitettua työtä. Inwardly stay aligned with your service. Sisäisesti pysy virittäytyneenä palveluksessasi. Stand firmly in your endeavor to aid the new group of world servers all around the world. Pyri lujasti pyrkimyksissäsi auttaa uutta maailmanpalvelijoiden ryhmää kaikkialla maailmassa. And the efforts now towards and according to the plan of hierarchy in European Union ja Euroopan unionia, joka työskentelee kohti hierarkian suunnitelmaa. A statement by the soul, sielun julistus. And let us say together, sanokaamme yhdessä. In the center of the will of God I stand. Jumalan tahdon keskuksessa seison. Naught shall deflect my will from his. Mikään ei eroita minun tahtoani hänen tahdostaan. I implement that will by love. Täytän tuon tahdon rakkaudella. I turn towards the field of service. Käännyn kohti palvelun kenttää. I, the triangle divine, work out that will. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon. Within the square and serve my fellow men. Neliössä ja palvelen kanssa ihmisiäni. Remembering again that the energy follows thought. Muistaen, että energia seuraa ajatusta. This can have a bad effect producing undue tension. Tästä voi tulla huono vaikutus aiheuttaen kohtuutonta painetta, or a good effect, taikka hyvä vaikutus, producing a release of energy in various directions, saaden aikaan energioiden vapautumisen eri tahoille, where we now will work the best we can in service, jossa nyt työskentelemme parhaan kykymme mukaan.
and closing ja lopettaminen. Visualize that our work has been successful. Näe, että olemme onnistuneet tehtävässämme. Close with the dedication of yourself and of all that you are and have to the work of service. Lopeta omistaen kaikki, mitä olet ja mitä sinulla on palvelutyöhön. And primarily to the service of the New Group of World Service ja ensisijaisesti uuden maailman palvelijoiden ryhmän palvelukseen. Sound the Om with the intent of making all rooted in human endeavor what was generated. Lausu jälleen Om tarkoituksella juurruttaa ihmisten toimiin kaikki, mitä nyt on luotu. Using the creative imagination, see yourself as a responsible transmitter doing the work of the ashram. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen näe itsesi luotettavana välittäjänä ashramin työssä. Breathe out the work as a formulated living thought form into the great stream of mental substance. Hengitä ulos työ muotoiltuna, elävänä ajatusmuotona mentaalisen substanssin suuressa virrassa, which is ever playing upon the human consciousness, joka toimii aina ihmisten tietoisuudessa. We close our meditation work with the daily dedication of ourselves to the service of humanity. Mietiskelemme jokapäiväiseen omistautumisen ihmiskunnan palvelemiseen. And by renewing our pledge to our Master, uudestaan lupauksemme mestarillemme. And thus saying the mantra of unification, ja näin lausuen yhdentymisen mantran. The sons of men are one, and I am one with them. Ihmisen pojat ovat yhtä, ja minä olen yksi heistä. I seek to love, not hate. Pyrin rakastamaan, en vihaamaan. I seek to serve and not exact due service. Pyrin palvelemaan, enkä vaadi saatavaa palvelusta. I seek to heal, not hurt. Pyrin parantamaan, en loukkaamaan. Let pain bring due reward of light and love. Tuokoon tuska sitä vastaavan valon ja rakkauden palkinnon. Let the soul control the outer form and life and all events. Hallitkoon sielu ulkoista muotoa ja elämää ja kaikkia tapahtumia. And bring to light the love that underlies the happenings of the time. Ja tuokoon se valon rakkauden, joka on ajan tapahtumien taustalla. Let vision come and insight. Tulkoon visio ja sisäinen ymmärrys. Let the future stand revealed. Olkoon tulevaisuus paljastettu. Let the inner union demonstrate and the outer cleavages be gone.
Ilmestyköön sisäinen yhteys ja kadotkoon ulkoinen hajannus. Let love prevail. Vallitkoon rakkaus. Let all men love. Rakastakoot kaikki ihmiset toisiaan. And we sound the Om and thus closing our meditation. Lausumme Oon ja siten päätämme mietiskelymme. Thank you, dearest friends. Thank you for your presence and for your participation. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We will continue tomorrow at the same time. Jatkamme huomenna taas tähän samaan aikaan. And then we focus upon attracting resources for the hierarchical work. Very important work. We welcome all of you to be with us again. Ja toivotamme teidät jälleen kaikki tervetulleeksi huomenna. Me jatkamme kutsuen varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. Erittäin tärkeä työ. Have a beautiful day or night and now namaste from Finland. Oikein ihanaa päivää teille kaikille ja namaste täältä Suomesta.